worse every year. You know, I chew up more pencils. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja erittäin sydämellisesti tervetuloa jälleen kerran Jean Mancini-podcastin pariin. Minun nimeni on Jean ja mukana totta kai herra Mancini. No morjens. Kuinka voit, herra Mancini? No vähän terveysmurheita tässä oli kuumetta, mutta ei kuitenkaan koronaa. Siltä sentään säästyit. Ei jouduttu tekemään toisinpäin sitä, että jompikumpi meistä olisi jäänyt pois jaksosta. Mm. Onneksi, koska siinä olisi ollut aikamoiset paineet, kuitenkin hyvin vedit silloisen Mari Rantasilan kanssa oikein niin kuin erinomaiset setit, niin sitä olisi vaikea ollut pistää ainakaan paremmaksi. Mutta mun puolesta puhuu se, että Rantasilla oli myös aika tämmöinen suorasukainen, hyvin avoin ja sosiaalinen, kun tämän päivän vieras, niin kahdestaan hänen kanssaan voisi olla tuntematta nyt niin hyvin ihmistä, niin vähän ehkä vaikeampaa. Katsotaan, millainen kaveri on kyseessä. Häntähän on siis meidän kuulijat toivonut oikein ihan niin kuin urakalla, ja niin kuin kaikki tietää, niin me aina yritetään parhaamme mukaan täällä Jean Mancinissa toteuttaa näitä teidän rakkaiden kuulijoiden toiveita, niin nyt voisit sanoa, että hän on täällä tänään. Hyvät naiset ja herrat, historioitsija Teemu Keskisarja. Valitettavasti ei päästy kasvokkain ihan niin kuin vaan logistisista syistä, kun herra Keskisarja on kuitenkin äärimmäisen kiireinen ilmeisesti erilaisten luentojen ja sitten näiden kirjaprojektiensa kanssa, ja taitaa itse asiassa asuakin tuolla, olisiko ollut Lapin järvellä, niin nyt otetaan kuitenkin puhelinyhteyden päähän, kaveri. No mutta niin, Keskisarja Teemu, mitä tiedät henkilöstä? No itse asiassa ihan ensimmäinen, niin kuin missä ensimmäistä kertaa törmäsin Keskisarjaan, niin oli tämä Ylellä joku, olisiko 10 vuotta sitten pyörinyt TV-sarja Pimeä historia. Ja sitä kautta kaveri tuli tutuksi. Sitten myöhemmin on kyllä niin kuin mielenkiinnolla seurannut esimerkiksi hänen kirjaprojektejaan erilaisia. Ja sitten myöskin näitä tällaisia kahnauksia, mitä kaverilla on sattunut sitten erilaisten. Nyt voisi sanoa ehkä jotenkin, että poliittisesti epäkorrekti pidettyjen sanojen käytöstä. Mitä itselläs? N ja R-sana. Kyllä. Joo, niistähän on tullut viime vuosina silleen eniten ehkä sitten ollut niin kuin esillä tai framilla jossain lehdissä, mutta joo, en tiedä. Siis Keskisarjahan vaikuttaa siltä kaverilta, mikä mä olisin halunnut olla, eli tämmöinen historioitsija, että ja jonkun verran mitä haastatteluja katsonut tai lukenut vaikka kolumneita tai Ilta-Sanomia kirjoittaa tälläkin hetkellä, niin on sellaisia, että hän on hyvin omintakeinen ja omaehtoinen kaveri, joka ei niin kuin kumartele ikään kuin ketään, eikä niin kuin mieti periaatteessa sanojaan, että onko niillä millaisia seurauksia, vaan hän on jotenkin mahdollisimman objektiivinen kaikissa asioissa, ja se voi suuttaa joitain ihmistä tai olla suututtamatta, tällainen fiilis mulla on. Hänhän siis esimerkiksi, jos nyt on oikein ymmärtänyt, niin sai Ylen kolumnistin pestistä potkut aikoinaan sen takia, että meni ja käytti kolumnissaan sanaa ryssä. Ja se oli ilmeisesti sitten Ylelle tarpeeksi iso syy antaa hänelle tsengaa. Ja tokihan jollain tavalla kiinnostaa just toi, että mitä mieltä hän on tollasta, että toki ymmärrän, että ihmiset loukkaantuu näiden sanojen käytöstä mahdollisesti, mutta sitten myös siitä, että kun maailma on ehkä enemmän menossa tällaiseen woke- ja cancel-kulttuuriin suuntaan, niin mitä mieltä hän tällaisen historian puolustajana on siitä, että ikään kuin historia vähän kirjoittaa uusiksi ja pyyhkiä sieltä ikäviä asioita ja tehdä tällaisia vaihtoehtoisia asioita, niin kiinnostaa siitä, että mitä mieltä hän on niin kuin tästä, vaikka patsaat Jenkeissä pari vuotta sitten, niin patsaita kaadettiin jalustoilta ja oli vaikka jotain urheiluseuroja, jotka oli sitten niin kuin joko kulttuurista omimista tai muuten vaan, niin haluttiin vaihtaa, niin mitä mieltä hän on tällaista asioista? Kyllä. Pidemmittä puheitta otetaan yhteys historioitsija Teemu Keskisarjaan. Elikkä historioitsija Teemu Keskisarja, erittäin paljon tervetuloa vieraaksi. Heti ensimmäisenä pakko kysyä kysymys, mikä me aina ollaan kysytty ensimmäisenä, että kuinka voit tänään? Vituttaa.
asteikolla 0-5 ehkä 4,2 sekä yksityiselämän asiat että Ukraina. Kiitos kysymästä. Haluatko avata jompaa kumpaa ehkä tätä Ukrainaa? Niin, masentava, ahdistava, pelottava takauma 1930-40-luvusta kuin olla ja voi. Harvoin historia toistaa itteensä niin samanlaisena kuin tänä päivänä. Kyllä. No kysytään tuosta Ukrainasta kohta, mutta meillä on ollut tapana kysyä aina myös koronakuulumiset näiltä vierailta, ja se ikään kuin peilaa myös vähän sitä aikaa, että jolloin haastattelu on tehty, niin mikä se vallitseva koronatilanne sillä aikaa on, tai sillä hetkellä on ollut, niin miten Teemu Keskisaarella on tämä korona-aika mennyt pari vuotta tässä ehtinyt kulua jo? Ennen koronaa mä pidin suunnilleen 100 yleisöluentoa vuodessa sisältäen kouluvierailut ja noi matkaopaskeikat Venäjälle, jotka sattuneista syystä on muuten jääneet pois. Kyllähän ne ovat elpyneet ja valtavasti on yleisöä tänä kesänä, tai siis tänä keväänä ja luultavasti myöskin kesällä. Ei siinä mitään valittamista ole. Mutta kyllähän se. En anonut mitään koronatukia, koska mä pidän sitä jotenkin irvokkaan, kun ihmisen yksityisyrittäjän pitää nuolla omat haavansa silloin, kun pystyy. Olen itse pitänyt luentoja kaiken maailman lasipireksien takana pienessä yskässä ja nukassa. Elämätaistelu jatkuu katkeraan loppuun saakka. Juuri näin. No onko tämä korona-aika jollain tavalla muuttanut sitä, että miten ylipäätään ajattelet tästä niin kuin ympäröivästä maailmasta ja näin poispäin? Korona-aika on kyseenalaistanut uskoa omaan täysjärkisyyteen, yhteiskunnan täysjärkisyyteen ja poliitikkojen viranomaisten älylahjoihin. Ehkä se usko ei ole aikaisemminkaan ollut korkealla. Tuntuu siltä, että me olemme eläneet ihmiset 2 vuotta harhojen ja kangastusten ja epätieteellisten luulojen maailmassa. Voitko vielä sen verran tarkentaa, että esimerkiksi Niin. Kertokaa te mulle, tai kertokaa kuulijat, seuraajat, miten on mahdollista, että korona meni ohitse Ukrainan sodan takia? Ketään ei kiinnosta. Ei minuakaan kiinnosta korona, ei oma korona tai sukulaisten tai yleisön. Onko tieteellisesti mahdollista se, että 1000 kilometrin päässä syttyvä sota parantaa pandemian Suomessa? Vai oliko niin, että me hysteerisesti voivottelimme koronasta 2 vuotta, koska meillä ei ollut mitään muutakaan vyödyllistä tekemistä? Nämä on hyviä kysymyksiä ja katsotaan, löytyykö näihin ikinä mitään vastausta, mutta... Joo, ja ne on nimenomaan kysymyksiä. Mä en väitä itse, että korona olisi jokaa höpöjuttua, mutta toivottavasti joku minua viisaampi luonnontieteen ihminen selittää sen 10 vuoden sisällä. Kyllä. No mietitään vähän tätä Ukrainan sotaa. Venäjä aloitti tämän raukkamaisen hyökkäyssotansa 24. päivä helmikuuta. Nyt on mennyt jo 6 viikkoa ja vaikka tämä nyt isossa kuvassa näyttääkin siltä, että tämä Venäjän hyökkäys on osoittautunut aikamoiseksi pannukakuksi, niin kirjoitit Ilta-Sanomien kolumnissa, että Venäjän sotavoimaa ei saa koskaan aliarvioida. Niin miten tämä koko tilanne sun silmiin historioitsijana on näyttäytynyt tämä Venäjän toiminta? Niin mikä pannukakku? Mä hyvin mielelläni syön sen pannukakun, jos joku paistaa ja laittaa hilloa päälle. Eihän 6 viikon perusteella voi sanoa vielä, että Venäjä on ryssinyt ja sössinyt, saati hävinnyt sodan. Ei talvisodan 6 ensimmäistä viikkoa kertonut mitään lopputulosta, eikä kesän 1941. ensimmäinen kuukausi, ensimmäiset 2-3 kuukauttakaan kertoneet sitä, että seistäänkö lopulta Moskova vai Berliinin raunioilla. Meillä on tapana lällätellä iloisesti Venäjän muka nöyrytyksille,
Mutta luuletko, että Putinia kiinnostaa mittauttaa nöyryytystänsä jonkun Suomen ulkopuolipoliittisen instituutin silmissä vain silloin väliä, miltä hän näyttää oman kansansa edessä TV-ruudussa? Nöyryytykset ovat kaukana Venäjän tilanteesta tällä hetkellä valitettavasti. En minä usko, että edes Putin oli niin ylioptimistinen tai hullu, että uskoo noin vaan helposti 44 miljoonan asukkaan Ukrainan kukistavansa. Ei sellaista ole tapahtunut miesmuistiin. Sano mulle, milloin edes hyvikset ovat maailman parhaalla sotateknologiallaan pystyneet rauhoittamaan, kukistamaan tai deislamofoimaan jonkun valtion. Ei se ole mahdollista kerta kaikkiaan. Voi hyvin olla, niin kuin eräät asiantuntijat ovat viime päivinä kääntyneet, että Putinin tarkoituksena ei ollut vallottaa Ukrainaa, rauhoittaa Ukrainaa, vaan pyyhkäistä kansa ja aseisuus maan tasalle, tuhota Ukraina, ja siinä prosessissa hän on varmaan omasta mielestään edistynyt. Kyllä, aivan totta. No, mutta olisitko osannut odottaa jotain tällaista vielä esimerkiksi viime vuoden puolella Venäjältä? No, olen jossain jutuissani sanonut ja kirjoittanut suunnilleen marras-joulukuussa, että sodat eivät ole vielä Suomelta soditut. Olen pelännyt Venäjää julmetusti nykyisyyden ja historian takia, mutta aika myöhässä. En varmaankaan silloin, kun paljon vielä Venäjällä itse retkeilin ennen koronaa nähnyt taivaan merkkejä. Päinvastoin siis omasta rajoitutusta matkaoppaan näkökulmasta, historioitsijan näkökulmasta tuntui siltä, että asiat menee parempaan päin Liipurissa, Sortavallassa, Kekisaunassa ja ihmiset ovat suhteellisen tyytyväisiä siihen, että eläkkeet tulevat ajoillaan suomalaisiin, kukaan ei suhtaudu vihamielisesti, on paljon turvallisempaa kuin 2000-luvun alussa, mutta tuo oli pelkkä sammakkoperspektiivi, en käsittänyt Venäjästä, mitä jälleen kerran todistaa, että historia ei ole nykyisyyden käyttöopas. Eipä moni muukaan vielä viime vuonna suomalaista asiantuntijoista, poliitikoista, tuommoista kauhean kuseliusta povannut. Niin, olet tosiaan sanonut, ettei tulevaisuus sua kiinnosta, mutta kuitenkin tässä vähän kysyn, että mitä luulet, että miten tämä tilanne tulee päättymään? Mahdotonta varmaan sanoa tietenkään varmuudella, mutta miten sä luulet? Harvoin on tällaista probleemaa, johon on melkein mahdotonta keksiä hyvää tai edes siedettävää loppuratkaisua. Miten muka voi olla mahdollista, että Putin myöntäisi jonkun tappionsa ja lähtisi vetämään Ukrainasta, maksaisi vahinkonsa ja pyytäisi anteeksi myös länsimaailmalta. Ei tule tapahtumaan. Eikä tule tapahtumaan niin, että Ukraina yksinänsä tai lännen tuellakaan voittaa Venäjän taistelukentällä, koska sen äärimmäisen oikean todellisen nöyryyden edessä Venäjä käyttää estoitta ydinaseita. Ei heillä ole mitään moraalisia koodeja tai salpoja ja pidätkeitä. Paukauttavat, jos siltä tuntuu. Ei voi mitään. Kyllä, kyllä. No mites täällä Suomessa ainakin tämä NATO-keskustelu on lähtenyt ihan uuteen laukkaan tämän asian myötä, niin onko sulla Natosta mitään näkemyksiä, että jos me Natoon esimerkiksi liitytään, niin sehän olisi vähän niin kuin tämän puolueettomuuspolitiikan viimeisimmistäkin rippeistä luopumista. Niin. Intuitiivisesti äänestän Natolle kyllä, kyllä, kyllä ja suositan etiäisten perusteella liittymistä. Mutta jos kysyt minun mielipidettäni historioitsijana ja asiantuntijana Natosta, niin se mielipide on, en tiedä. Minä en tiedä, eikä sinäkään tiedä, ei kukaan tiedä, mikä Venäjän reaktio on siihen, jos ja kun Suomi kohta ilmoittaa, että liitymme Natoon. Tuleeko se vastareaktio, että
vitut, ette varmasti liity. Muussa tapauksessa tämä eskaloi ensi alkuun ohjuskuuro, rakettikuuro, tavanomaisia aseita, ja jos NATO rupeatte lentokielolla kiukuttelemaan, niin sitten taktisia ydinaseita. Siinä on NATOllakin miettimistä, että jospa lykättäisiin laajentumista kuitenkin ikuisuuteen saakka. Venäjä ei epäröi mitään painostuskeinoja käyttää. Mä en usko siihen, jos ulkopoliittinen instituutti selittää, että ei sieltä tule mitään muuta kuin hybridivaikuttamista ja informaatiosodankäyntiä ja vähän ilmatilaloukkauksia. Suomessa paljon ajatellaan, että ikään kuin ollaan mahdollisesti samanlaisessa tilanteessa kuin Ukraina, jos vaikka haettaisiin sitten tähän sotilasliitto tai puolustusliitto Naton jäsenyyttä, mutta toisaalta Suomellahan on ihan oma suhde Venäjän ja Neuvostoliiton kanssa, kuten myös Ukrainalla, mutta eihän nämä nyt loppujen ihan samanlaisia tilanteita ole, että Ukraina on kuitenkin veljeskansa ollut osa Neuvostoliittoa ja sillä tavalla. Niin, ja veljeskansakaan ei epäröi murhata ja pommittaa maan tasalle ja räiskätä ja kiduttaa. Suomi on huonompi, vaarallisempi asema kuin Ukrainalla noin lähtökohtaan. Mennäänkö sitten kuitenkin, kun historioitsija olet, mutta mennäänkö vähän sinun henkilöhistoriaan? No ei mennä mielellään. Mä en mun henkilöhistoriasta halua puhua. Se on niin kiheliäistä kaikki puolet. Ai joo. Kysytään ihan vaan politiikassa ja historiassa ja menneiden oikeiden eläviä ja kuolleiden ihmisten elämässä. Okei. Eli et halua mitään puhua vaikka 70-luvun Helsingistä, 70-80-luvun taitteen Helsingistä, että millainen paikka? En mä muista niistä mitään. Okei. No sen verran kuitenkin kysyn, kun historioitsija olet, ja se on varmasti semmoinen kutsumushomma, niin osaatko kertoa, että mistä lähti sinun oma kiinnostuksesi historiaa ja sen tutkimista kohtaan? Vamma sielussa, todellisuuspakoa, ei kiinnosta nykyisyys eikä tulevaisuus. Olen jo pikkupoikana harhaillut hautausmailla ja lukenut nimiä kivistä ja miettinyt, minkälainen elämä ja kuolema oli noilla myötäihmisillä. Kyllä, kyllä. Onko jotain tiettyä historian ajanjaksoa vaikka lapsena, mikä eniten kiinnosti ja sai ikään kuin innostumaan? Sotajutut, isovanhempien kaksi sukupolvea aikaisemmin eläneiden vanhusten, joita oli paljon elossa vielä 70-80-luvulla, niitä kuuntelemalla mä oon innostunut historiaa. Oot kirjoittanut muun muassa, siis omien sanojesi mukaan oot kirjoittanut jotain 1,5 hyllymetrillistä näitä historiateoksia, muun muassa tietysti Raatteentiestä ja sitten Viipurista 1918 ja Mannerheimistä ja niin poispäin, mutta haluaisin nostaa täältä Aleksis Kiven esille, ja kun hänestä oot kirjoittanut hänen elämän tarinansa yksiin kansiin, ja meillä oli tuossa alkuvuodesta vieraana ohjaaja Jari Halonen, joka sitten tuossa vuosituhannen vaihteessa ohjasi elokuvan nimeltä Aleksis Kiven elämä, niin pakko kysyä, että ootko nähnyt kyseisen elokuvan? Olen, se on ihan kohtalainen. Tietysti jonkun verran mutkia Oiko Halonen suoriksi, niin kuin elokuvissa taiteessa aina pitää, ja Kivestä on niin niukat alkuperäiset lähteet, siinä on hyvin tilaa improvisoinnille ja taiteellisille vapauksille. Pidin Halosen elokuvasta ja todella paljon pidin Juha Hurmeen Making of Lea-näytelmästä, joka vuosi pari sitten, no ennen koronaa taisi olla, kuvas Aleksis Kiven ainoita ensi-iltaa Lean esitystä Helsingissä 1869. Kyllä, eli tykkäsit kuitenkin siitä, että miten Kivi siinä elokuvassa kuvattiin. Kyllä, kyllä. Eihän Kivi ollut pelkästään surun poika, joka eli yksistä jouluun. Hänellä oli omat väkevät, iloiset, elämänmyönteiset hetkensä ja välillä oli rintatunturivuori. Emmekä me haluaisikaan kansalliskirjailijat pelkästään semmoista reppanaa ja rassukkaa ja marttyyriä. Just näin. Yleensähän kun puhutaan historiallisista elokuvista, ne kuulee sitä valitusta, että jos ne ei
oot täysin niin kuin historian kuvauksessa virheettömiä ja sit alkaa kitinä ja niin poispäin, niin onko sulla mielipidettä siitä, että kuinka paljon elokuva esimerkiksi saa ottaa vapauksia siinä historian kuvauksessaan ilman, että se sitten vie jotain niin kuin siitä elokuvan uskottavuudelta pois? Totta kai pitää ottaa vapauksia. Yksi hyvä sääntö on, että se asia voisi olla totta, niin silloin kertoo kaikki Mokomin romaanin tai elokuvan kielellä. Ja usein historian perehtymättömät ihmiset luulevat, että on jokin absoluuttinen totuus, joka tietokirjoissa tutkimuksissa lukee, mutta hyvin harvoista asioista sellaista löytyy. No, jonkun rauhansopimuksen vuosiluku on kiistaton, mutta melkein kaikki isot järeet asiat, ihmisten elämä on tulkintaa ja näkökulmakysymystä. Ja ihmisen elämästä ehkä miljoonasosa tai miljardisosa jättää kirjallisia lähteitä tai valokuvia, videonauhaa dokumentiksi. Absoluuttista totuutta en ainakaan itse omissa kyhäilmissäni koskaan löytänyt. Munkin kirjoista lukijat osoittavat jatkuvasti virheitä. Ja vastaan aina, että mä kirjoitan virheettömän kirjan sitten jossain aiheekseni virheettömän liikeyrityksen, virheettömän sotajoukon tai virheettömän valtiomiehen ja taiteilijan. Jari Halonen oli meillä vieraan tuossa alkuvuodesta ja hän sanoi, että tämä hänen elokuvansa, mutta myös niin kuin Aleksis Kivi, että tämä on niin kuin profetia ja tietynlainen profeetta, niin ootko samaa mieltä, kun miettii Suomen historiaa? Profeetta on ihan hyvä ilmaus. Aleksis Kivihän eli juuri täsmälleen oikeaan aikaan tai sitten hiukan liian varhain oman kohtalonsa kannalta. Hän oli ensimmäinen, joku Aleksis Kivi olisi varmaan kuullut joka tapauksessa ensimmäiseksi suomenkieliseksi romaanikirjailijaksi. Ja tämä ensin ehtiminen varmisti hänen asemansa ikuisena kansallissankarina kansakunnan kaapin päällä, mutta se oli hänen oman elämänsä kannalta liian varhain ja siksi hän kuoli nutiköyhänä hivattuna mielipuolena. Olen itse harmitellut sitä, että jos Aleksis Kivi olisi säilynyt hengissä ja järjessään vaikka 10 vuottakin pidempään 1880-luvun alkuun saakka, niin hän olisi saanut nähdä suomalaisen teatterin ensimmäisen tähtisateen, nähdä sen ajan, kun talonpojat pystyivät pikkusen ostamaan suomenkielistä kirjallisuutta ja kielitaistelu Suomen ja Ruotsin kesken alkaa kääntyä kansankielen voitoksi. Mutta toisaalta ilman marttyyrikohtaloa, tavattoman epäoikeudenmukaista, kohtuutonta kuolemaa, seuraavat polvet ei olisi niin voimakkaasti väkevästi samastunut Aleksis Kiveen ja ehkä häntä eivät olisi sitten nostaneet idoliksi Walter Kilpi, Juhani Aho, Eino Leino, 1900-luvun taiteen uudet Aleksis Kivet, uudet äidinkielinerot ja uudet nälkätaiteilijat. Kyllä. Mennään tuosta vielä tuohon Suomen historian kannalta merkittäviin tai tärkeisiin henkilöihin, niin jos pitäisi lonkalta heittää kolme niin kuin sun mielestä Suomen historian kannalta tärkeintä tai oleellisinta ihmistä, henkilöä, niin osaatko sanoa kolme tosta vaan? No, pysyn unohdetuissa suurmiehissä, koska olisi liian helppoa luetella Mannerheim ja Aleksis Kivi ja Paasikivi. Esimerkiksi 1700-luvulta nostaisin esille Daniel Juslenius'en, joka oli teologi, tiedekirjailija, suomalaisuusmies, latinisti, isänmaan ystävä, sodan vastustaja tai sodan kärsimysten kuvailija. Hän oli monessa mielessä 150 vuotta aikaansa edellä ja erittäin ajankohtainen kirjailija, juuri Juhani Sarsila niminen latinisti on saanut valmiiksi uuden suomennoksen Juslenius'en teoksesta. Daniel Juslenius'essa on semmoiset ideaalit jo näkyvillä, joiden ansiosta Suomesta tuli Suomi sitten 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa. Juslenius'ta kannattaa lukea, jos luulee, että
suomalaisuus on pelkkää kopiota ja lainaa oikealta sivistyskansalta ja tällaisia muodikkaita vähätteleviä höpäjuttuja voi just Leniuksen avulla kumota. Kuinka monta halusitkaan niitä unohdettuja suurmiehiä? No mä tohon väliin heitän vielä niinku yhden jatkokysymyksen Juslenjukseen liittyen, niin mikä teki sitten hänestä sen, että hänet ikään kuin unohdettiin, että hänestä ei enää niin paljon kuule? Suomi oli 1700-luvun alussa osa Ruotsia, eikä suomalaiselle kansallisaatteelle tai suomen kulttuurin, suomen kielen ihannoimiselle ollut minkäänlaista tilausta yhteiskunnassa. Ja Daniel Juslenius eli niin armottomina, köyhinä, nälkäisinä, ruttosina aikoina, että hänen luomistyönsä siitä jonkun verran kärsi. Ja kirjoituksensa enimmäkseen latinaksi, onneksi niitä on hyvät suomentajat työstäneet. Niin oliko niin, että Juslenius myös ikään kuin lanseerasi tämän sanan hakkapeliitta vähän niin kuin perästä päin tietenkin 30-vuotissodasta? Tuota juttua mä en muista, mutta Juslenius on ajankohtainen kirjoittaja. Siinä mielessä hän koki oman aikansa pahimman pandemian ruton 1710-luvun Suomessa ja selvisi tartunnasta ihmeen kaupalla, vaikka ehti jo paneutua ruumisarkkuun makaamaan valmiiksi, että säästää hautaajien vaivoja. Ja Juslenius koki kaksi sotaa, 1710-luvun isonvihan ja 1740-luvun pikkuvihan, ja pystyi aikalaisesta näkökulmasta pohtimaan sitäkin, että helvetin järkeä sotimisessa on varsinkaan suomalaisten kannalta. Joo. No sitten jos kaksi muuta saa, mutta mä sanon tähän väliin, että mitä minä olisin veikannut, niin olisi ollut Mikael Agricola ja Aleksanteri Ensimmäinen, jotka on tietyllä tavalla vaikuttanut Suomen historiaan, mutta sä mainitsit Juslenjuksen, niin onko sitten kaksi muuta? No sotilaat eivät yleensä ole korvaamattomia. Jos leikimme, että Mannerheim ei syntynyt tai että hän putosi ratsailta Aasiassa vuonna 1907 ja kuoli ennen kuin ehti vaikuttaa Suomen historiaan, niin se ei haittaa mitään. Vuonna 1918 myös valkoisten viidenneksi paras kenraali olisi voittanut vapaussodassa punikit amatöörit ihan pystyyn. Mutta jotkut toiminnan miehet ovat korvaamattomia. Ilman Eugen Schaumania Suomi ei olisi millään ilveellä itsenäistynyt 1917. Ei olisi syntynyt jääkäriliikettä ja aktiivisen vastarinnan jatkumoa. Tähän kaikkeen oli taustatekijänä Bobrikovin murha kesällä 1904, vaikka Eugen Schaumann ei itse suinkaan ajatellut niin syvällisiä asioita. Mutta se oli hyvin kauaskantoinen teko ja Suomen historian yksi tärkeimpiä käännekohtia. Ja jos Eugen Schaumann olisi jättänyt tekemättä, niin tuskin olisi löytynyt muita tilalla, vaikka monet sadat ylioppilaat sitä humalassa uhoilivat. Ja yksi ihminen, jota ilman Suomi ei mitenkään voisi olla itsenäinen, on Gavrilo Princip, terroristi hänkin. Suomi on Sarajevon vahingonlaukaus. Ilman ensimmäistä maailmansotaa mahdotonta kuvitella 3 miljoonaa asukkaan Suomi, jossa ei edes ole asevelvollisuutta muka rimpuli irti hampaisiasti militarisoituneesta Venäjän keisarikunnasta. Sinänsä mielenkiintoista, että siinä on kaksi kaveria kuitenkin, jotka aika kylmäverisen teon suoritti, mutta... No, minun mielestä ne oli kuumaverisiä tekoja. Ja Eugen Schaumannhan käsitti sen, että ei Bobrikov yksilönä ole ansainnut kuolemaa. Hän oli tavallaan hyvän tahtoinen, yli 60-vuotias. Ketä, eihän ollut mikään pirulainen. Mutta terrorismi on teon propagandaa ja Suomi nukkui vielä 1904. Suurinta osa väestöstä ei kiinnostanut venäläistämistoimenpiteet lainkaan. On pakko tehdä tuommoinen veret seisottava propagandaisku. No jos miettii historian tutkimusta nykyisin niin kuin laajemmin, niin mihin
tällä hetkellä ollaan siinä suhteessa menossa ja oletko huomannut jotain muutosta siinä niin kuin oman uras aikana? Historioitsijoita on verrattain paljon. Suomi on moni-ilmeinen historiamaa. Yliopistoilla kohtalaiset voimavarat ja jokaisessa pitäjässä on tavattoman viitseliäitä paikallishistoria, maakuntahistoria harrastajia, sukututkijoita, jotka tekevät palkatonta työtä, taistelevat unohdusta vastaan, nostavat menneisyydestä esiin oikeasti eläneitä ja kuolleita ihmisiä. Niitä on paljon muotisuuntauksia, tulee ja menee, niin kuin kaikkina ajajimpinakin aikakausina. Itselleni on ollut ilo tutkia sotahistoriaa, taloushistoriaa, kulttuurihistoriaa, rikoshistoriaa. Tylsä ura, jos pelkästään yhteen niistä olisin keskittynyt. Niin. No, kuinka helppoa tai vaikeaa on nykyisin saada rahoitusta tällaiselle historiatutkimukselle? No, vähän olen täysin yksityisyrittäjä. En ole 10 vuoteen muistaakseni saanut tai pyytänytkään siis mitään julkiselta sektorilta apurahoja. Yksityisiltä säätiöitä olen joku sen hankkinut. Mutta melkein kaikki mun tulot tulevat tilaustöistä, siis liikeyritysten, muiden vakavaraisten instituutioiden 100-vuotishistoriikeistä, teollisuusmiesten elämänkerroista, hyvin mielenkiintoisia hommia, joita en ollenkaan koe pakkopulliksi. Ja saan niillä leipäni, ja mulla on tällä hetkellä 2 tai 3 ihmistä töissä. Eli jos jotain vaikkapa sapettavat tai pitkästyttävät teemukirjat, niin kannattaa ajatella sillä tavalla, että niihin ei kuulu penniäkään veronmaksajien rahoja. Yleisö voi äänestää milloin tahansa jaloillaan teemuesitelmistä tai jättää teemukirjan lainaamatta ja ostamatta. Mä pärjään ihan omilla, niin se on tärkeä asia myös sananvapauteni kannalta. Se on hyvä, että voi tehdä niin kuin independent. No onko ihmisten yleinen ymmärrys historiasta muuttunut? Ja sitten jos miettii tällaista niin kuin nykyistä woke- ja cancel-kulttuuria, miten sä näet tämän, että ikään kuin historiaa ehkä jollain tavalla halutaan kirjoittaa uusiksi sillä tavalla, miten haluaisimme, että asiat olisi ehkä menneet? No, mähän en seuraa somea oikeastaan lainkaan. Eli hädituskin edes tiedän, mitä tarkoittaa joku, mikä se oli, woke ja joke. Ja niin, woke ja cancel-kulttuuri, kyllä. Olen kulttuurimyönteinen ihminen. Noin lähtökohtaisesti suhtaudun kaikkiin kulttuureihin lämpimästi. Sitten mietitään, niin muutama vuosi sitten olit käyttänyt N-sanaa, eli sanaa neekeri jossain luennolla, ja tästähän tuli sitten isompi juttu ainakin iltapäivälehdissä, niin mitä mieltä sä oot näistä, kun on sitten, kaikki on tietyllä tavalla, pitää olla niin varovaisia niissä sanoissa, ja sitten ikään kuin keksitään tällaiset salakoodit ikään kuin, että ei saa sanoa sitä sanaa, niin se on nyt N-sana, tai nyt on jonkun verran ollut russofobiaa, puhuttu ryssistä, niin sitten on R-sana, niin mitä sä ajattelet tällaisesta? Joo. Viittaatko tuohon, onko siitä 3 vuotta vai 4 vuotta Kuusankoskella? Joo, joo. No, niin siinähän kävi sillä tavalla, että luentoni jälkeen yleisöstä esitettiin kysymys, johon vastasin yhdellä lauseella suhteellisen asiallisesti. Nykyisin kaikki menee YouTubeen, niin 2 akateemista tutkijaa, joita en vielä koskaan tavanneetkaan, niin olivat vaivautuneet YouTubesta kelaamaan tuon Teemun luennon Kuusankoskella loppuun saakka ja jopa ne epäviralliset yleisökysymykset, ja siitä nostivat, olikohan Twitterissä vai Facebookissa tai TikTokissa, hirvittävä älämölön. Ja Helsingin Sanomien nyt liite tarttu siihen, ja se nousi sen päivän klikatuimmaksi uutiseksi. Varmaan ainoa ykköshittini
tähän mennessä. Olen siitä ylpeä. Huvittava, irvokas episodi, josta minulle tietenkin koitui vain hyötyä. Keikka myynti piristyi ja jonkun verran kirjan ostaja jatkin siitä vaikuttuivat. Ei mitään, jos tuommoisia höpähöpökohuja nostelevat akateemiset huippututkijat, joiden nimiä en nyt muistakaan, niin ilman muuta kustantajani, keikkamyyjäni tarjoavat heille bissa ja röökin tuosta hyvästä, erittäin myönteistä mainosta. Ja vielä tuosta sanaleikistä. Neekeri on ystävällinen sana, jolla ei ole suomen kielessä mitään historiallista painolastia. Olen etymologiat huolellisesti selvittänyt 1700-luvulta saakka. Sen vähimmässäkään määrin loukkaa afrikkalaisia, paitsi jos joku kotoutusteollisuuden, rasisminvastaisen teollisuuden edustaja kertoo ja selittää, että tämän tarkoituksena on muka loukata. Neekerisanaa käytän valikoidussa harvinaisissa aikalaisyhteyksissä, siis suorina sitaatteina 1800-luvun suomalaisista. Jonkun verran en tietenkään nimittele neekeriksi vastaan tulevia lähimmäisiä, se on ihan tarpeetonta ja typerää. Ja sanojen kieltäminen on muutenkin lapsellinen leikki, siihen mä en lähde mukaan. Sanojen merkitys, tarkoitus ja konteksti ratkaisee, eikä tuommoiset mukamas tabuluontaiset pyhitykset. Ja omasta mielestäni tosi ilkeä sana on esimerkiksi mamu. Siis miten joku voi sanoa lähimmäistään mamuksi. Se on juuri sitä dehumanisointia ja rotuvihaan vihjailemista. Mamu-sanan voisimme arkikielestä karsia. Okei, no mutta miten sä analysoisit, että mistä tämä tällainen sanojen karsiminen, mistä tämä tulee, miksi sitä halutaan tehdä? Ajattelemiskielto, se on meidän keinoelämä, pöyristymisen tarve ja omalla moraalilla keikaileminen. Hyvin harva somen käyttäjä jaksaa lukea edes 3000 merkin kolumnia sanasta sanaan loppuun saakka. Sieltä on helpompi, kivempi poimia joku yksi kielletty sana ja kirkasta, rääkästä se viestiketjussa eteenpäin. Mutta joka päivä, joka ikinen yö kiitän itseäni siitä, että en ole mennyt someen ja en käy töissä julkisella sektorilla. Voin puhua ihan mitä itteni huvittaa ja kirjoittaa. No joo, toinen tällainen vastaavallainen tapaus taisi olla, onko siitä nyt jo 10 vuotta, kun olit Ylen kolumnistina ja käytit kolumnissasi tätä ryssä-sanaa tuosta Itä-Naarista. Joka on nyt taas normalisoitunut myöskin Yleisradiossa ja Helsingin Sanomissa. Se ryssähömpötys meni onneksi ohi. Ja kuten esimerkiksi Janne Saarikivi on huomauttanut, ryssä viittaa alkujansa soutajiin ja erityisesti ruotsalaisiin, ehkä myös suomalaisiin, jota 1000 vuotta sitten retkeili Venäjän joilla. Eli ryssä ei ole mitenkään rasistinen sana, enkä usko, että myöskään Suomen venäläiset siitä loukkaantuvat, paitsi jos rasismin vastainen teollisuus kertoo heille, että niin tästä pitää loukkaantua. Niin, eikö se olekin jännä, miten nämä mielipiteet vaihtuu vaikka Ylelläkin, mutta onko tämä nyt samanlainen tapaus sitten kuin tämä edellinen, mikä käsiteltiin, että tästä ei jäänyt mitään niin kuin hampaankoloon, vaan päinvastoin, että sait siitä vähän enemmän näkyvyyttä ja no ei sillä näkyvyydelläkään väliä. Minä loppujen lopuksi kirjoitan kirjoja kuolleista ihmisistä. Joo. Kirjat joko kiinnostaa ihmisiä tai ei. Mulla on yleisesti ottaen hyvät välit. Yleisradio on siellä puolen tusinaa ystävää ja tälläkin hetkellä väsäilen jotain TV-sarjaa. Ei mokomasta somekohusta tai jonkun yhden sanan sensuroinnista kannata kaunoja kantaa.
Kerroitkin tuosta, että sua et ole niinku periaatteessa edes tietoinen näistä Vogueista ja Jokeista, mutta pari vuotta sittenhän Jenkeissä, Jenkkilässä Rapakon takana, niin alettiin kaatamaan patsaita sun muita ja urheiluseurojen logoja ja nimiä ehdotettiin vaihdettavaksi, jos ne ikään kuin olivat loukkaavia tai kulttuurista omimista. Muun muassa NFL-joukkue Washington Redskinsistä tuli Washington Commanders, niin mitä mieltä sä oot näistä, että pitääkö esimerkiksi patsaita kaataa vai onko se nimenomaan juuri tällaista historian uudelleenkirjoittamista sillä tavalla, miten haluaisimme jotenkin moraalisesti, että asiat olisivat menneet? Hyvän tahtoisella huumorilla pitää suhtautua suuren maailman hömpötyksiin. Suomessa ei tietääkseni ole edes kovin kiistanalaisia patsaita. Ei minua haittaa Turun ja Kotkan Lenin patsaatkaan mitään. Ne liittyvät paikkakuntien historiaan ja muistuttavat kadonneen ajan ihmisistä, jotka kaikki eivät olleet hyviksiä tietenkään. Minusta Suomessa on liian vähän kiistanalaisten ihmisten patsaita. Harmi, että Ruotsin kuninkaitakaan ei juuri ole tänne pystytetty. Niin, taisi jossain kertoa, että jos miettii jotain vaikka Ruotsin kuninkaita, niin he ovat olleet suhteessa paljon pahempia kuin vaikka sitten tsaarit, koska mikä juttu tässä on taustalla. Toki Aleksanteri ensimmäinen antoi Suomelle autonomian ja sitä kautta lähti tämä nykyinen Suomen, itsenäisen Suomen niin kuin alkutaival käynnistymään, mutta mites Ruotsin kuninkaista, niin ketäs heistä on sitten tällaisia, joiden patsaita haluaisit ikään kuin nähdä, mutta vaan sen takia, että he eivät olleet hyviksiä periaatteessa Suomen kannalta? No, typerän, lapsellisen, muodikkaan ja nykyaikaisen historiakäsityksen mukaan monetkin Tukholman kruunupäät olivat kusipäitä, koska heidän aloittamissaan sodissa oli kymmeniä tuhansia viattomia siviilejä, miehiä, naisia ja myöskin sotilaita, jotka eivät hinkuneet Puolan, Lützin, Narvan maille ottamaan viisnaulasta kanunan kuulaa nivuksi ja peitsejä niskaan. Mutta he olivat oman aikansa lapsia. Heillä oli oma ideologiansa, oma oikeutensa ja totuutensa. Sen mukaan he toimivat, eivätkä he ole tietenkään pirulaisia tai sen pahempia ihmisiä kuin 2020-luvun valtiomiehet. Muistakaamme se, että myöskin meikäläisiä tulee seuraava omasta mielestään mukaan valistuneempi epokki pitämään alkuihmisinä ja epäinhimillisiä ja syyttää meidän virheitä lääketieteessä ja politiikassa ja taloudessa ja sosiologiassa. Tuommoinen aikasidonnainen ymmärtäminen on tarpeen loiventamaan kaikkia suurmiesten tuomioita. Niin, puhuitko tuosta äsken Karle 12 vai? Karle 12, ihmishistoriallisesti, sotahistoriallisesti, hyvin jännittävä hahmo, sankari, olkoon näin, suuri sotilas ja marssin kasvatti, ei tietenkään älyä tuomita häntä niistä sotaretkistä, jotka oli hänen maailmankumansa, hänen pikkupojasta saakka kasvanut sellaiseen ideologiaan, että nyt sitä lähtään kunniankirjalle. Ja antoi meille kaalikääryleet. Niin, mä en noita kompakysymyksiä kovin hyvin muista, mutta saattaa olla. No, mutta jos Teemu Keskisarja saisi päättää yhden ihmisen, kenen patsas tulisi vaikka Helsingin keskustaan johonkin kohtaan, niin kuka se sitten olisi? Tällä hetkellä mä tutkin Ruotsin ja Suomen historian huonointa sotapäällikköä, Charles Emil Levenhauptia, joka hävisi 1740-luvun alussa pystyyn hattujen sodan häpeällisesti, nöyryyttävästi, oikeastaan luovutti taistelematta ja tuhosi ison armeijan ja antautui Helsingissä
loppukesällä 1742. Tämän kaikkien aikojen huonoimman sotapäällikön patsas tekisi terää jossakin senaatin torilla tai Marskin vieressä Kiasman edessä, niin ehkä suhteellistaa sitä, että sodat eivät aina mene putkeen ja sotiin liittyy kansakunnan kannalta paitsi kunniaa, myös mittaamattomasti häpeää. Kyllä. Saako muuta kysyä, että millä perusteella yleensä niin kuin valikoit nämä tutkimuskohteet, vai onko nämä sellaisia, mitkä vaan sattuu aina sillä hetkellä just kiinnostamaan? Ei saa tehdä peräkkäin kahta kirjaa selluloosatehtaasta, ei kahta kirjaa murhista, ei kahta kirjaa talvisodasta tai vanhasta sotahistoriasta. Siihen kyllästyy ja leipääntyy. Mitä erilaisempia aiheita työpöydällä samaan aikaan, niin sen parempi. Koskaan en ole vielä tilaustöissä törmännyt tylsään aiheeseen, niin tylsään, että sitä ei kerta kaikkiaan voi kirjoittaa. Kaikesta pystyy innostumaan, kun siihen uppoutuu tarpeeksi syvälle. Olen kirjoittanut esimerkiksi henkivakuutusyhtiön 125-vuotishistoriikin, joka kuulosti aivan sikakuivalta, mutta oli siinäkin kyse ihmisten suurista afääreistä ja miljardien markkojen virroista. Kyllä. No jos mennään, käännetään vähän niin kuin loppua kohde ja mennään vähän tulevaisuuteen, vaikka toistuvasti olet sanonut, että sekään ei sua kiinnosta historioitsijana, niin viimeisin tämmöinen sinun kaupallinen kirjas oli tämä Kylikki Saari, Mysteerin ihmisten historia, niin se julkaistiin viime vuonna, niin onko nyt joku seuraava aihe jo käsittelyssä? Ja kerroitkin, että vähän, että et ainakaan koskaan halua kahta samanlaista aihetta putkeen, niin millainen on seuraavan kirjan aihe? Minulla on 2 tai 3 työläistä töissä, maksan heille palkkaa, pakko keksiä jotain hyödyllistä tai edes haitallista tekemistä. Apurini Kaisa ja Eeva ovat kaivelleet Tulilahden kaksoismurhaa, sen lisäksi 1740-luvun hattujen sotaa ynnä Lallukan taiteilijakodin kulttuurihistoriaa ja sitten viimeisimpänä erään turkulaisen laivanvarustaja suvun 5 tai 6 sukupolven saaka. Ja hommia riittää niin paljon kuin ikinä kerkee tehdä ja paljon enemmänkin. Ja mainitsit tuossa sivulauseessa, että Ylelle kuitenkin jotain TV-sarjaa olet myöskin tekemässä. Joo, semmoinen kaverini kuin Tommi Hakko on kuvannut varmaan jo 40 tai 50 päivänä minun ja apureideni tutkimuksia erilaisista aiheista. Käsittääkseni tuo Tommi Hakon sarja 5-osainen tai 6-osainen tulee ulos syksyllä tai vuoden vaihteessa 2022-2023. Okei. Mutta tällainenkin joku 10 vuotta sitten pyöri kuin Pimeä historia Ylen kanavilla. Tykkäsin siitä sarjasta tosi paljon. Niin oliko sille ikinä tarkoitus tehdä jatkoa vai päättyikö sekin silloin siihen ryssä-sanakohuun? Ei silloin ollut mitään tekemistä ryssän kanssa, erittäin hyvässä hengessä ja kaikin puolin yhteisymmärryksessä syntyi Pimeä historia-sarja. En tiedä, miksi jatko-osia ei tehty. Minulla oli aivan valmiit käsikirjoitukset 5 tai 6 osaan. Kaikki tiedot hankittu, kuvauspaikat katsottu ja paikalliset verkostot luotu, mutta Yleisradio ei halunnut tehdä jatkoa. Kysykää sieltä, mistä syystä. Pimeä historiahan sai valtavat katsojaluvut ja sitä on uusintana esitetty 5 tai 6 kertaa, toisin kuin jotain Yleisradion tosi TV- tai viihdeprokkiksia, mitä ei voi esittää uutena. Ne on parasta ennen ja vuoden kuluttua ne ongelmaa jätettä, jota ei edes areenaan kannata tunkea. Mutta dokumenttielokuvat ja asiaohjelmat säilyttävät arvonsa pidempään. Minun mielestä ne on semmoisia asioita, joista suomalaisten kannattaa maksaa Yle-veroa.
Ehdottomasti samaa mieltä, ja toi Pimeä historiasarja on edelleen nähtävissä tälläkin hetkellä Yle Areenasta. Ihan mielenkiintoista, niin mitkä nämä aiheet olisi ollut tähän 5-6 seuraavaan jaksoon? Sanoit, että sulla oli jo käsikset valmiina. Mä muistan, että pitkälle sommiteltuna oli esimerkiksi Nyystölän kylän verinen vainio, nuijasodan aikainen teurastus ja Suomen historian törkein sotarikos 1590-luvulla. Siinä siis kapinan kukistajat ja pappi houkuttelivat antautumaan monta sataa hämäläistä talonpoikaa, jotka lahdattiin siihen pellolle saman tien, kun olivat laskeneet aseensa. Sitten mulla oli joku vuoden 1918 tapahtumiin liittyvä niin ikään sotarikos Kuhmoisten Harmoisissa, yhden sairashuoneen terroriteko. Ja olikohan mulla Arvo Ylpöstä jotakin vireillä? Hänellä oli aika erikoisia vaiheita 1920-30-luvulla. Liittyykö se jotenkin onanismin vastaiseen kampanjaan? Käsikirjoitukset on mulla vielä tallella ja ehkä niitä joskus hyödynnäkin. Mainitsin tuossa, että viimeisin kaupallinen kirja oli tämä Kylki Saari, Mysteerin ihmisten historia. Niin muistanko oikein, että jossain näin haastattelun, että missä sulta kysyttiin, että mikä olisi semmoinen yksi murha, että sen jos ikään kuin saisi selvitettyä Suomen historiassa, niin oliko se nimenomaan siis tämä Kylki Saari, että se vaivaa sua jollain tavalla jopa? Yleensä pääsen tutkimusaiheista eroon sen jälkeen, kun kirja tulee painosta, niin on hyödytöntä pohtia ja sen, mikä kirjoitin, sen kirjoitin ja tehty, mikä tehty. Mutta Kylki Saari ei ole jättänyt mua vieläkään rauhaa, ja apurini ovat tutkineet omin päin yhtä linjaa ja löytäneetkin siitä uusia tietoja, jotka toivon mukaan pystyn TV-sarjassa todistamaan. Monet murhamysteerit jäävät ratkaisemattomiksi väistämättä, mutta Kylki Saaressa on niin hyvä lähdetilanne, että en pidä sitä toivottomana tapauksena. Kuulostaa siltä, että tässä et kuitenkaan kerro sitä, että kuka saattaisi olla tämä murha, mies tai nainen. Voin mä sen verran paljastaa, että papin linjaa, eli Kauko Kanervaa, apurini ovat selvittäneet Ruotsissa saakka. Ja erinäistä arkistoista, jotka eivät ole mun käytössä vielä silloin, kun kirjaa kirjoitin. Okei. Mitäs kaikkea sieltä on sitten uusia asioita paljastunut? No, pappi on mahdollisesti tehnyt toisenkin henkirikoksen ja hänen nuoruuden vaiheensa vielä levottomampia kuin on tähän mennessä tiedetty. Ja ehkä vielä Piirongin laatikoista löytyy jotain 1960-70-luvun meininkiä. Tuon papin viimeinen asuinpaikka oli Parkanossa sattumoisin yleisen uimarannan vieressä 50 metrin päässä katseluetäisyydellä kisailevista tyttölapsista. Pakko kysyä noista tällaista selvittämättömistä murrista, niin miten kestää Bodom? No Bodomhan olisi terävi kärki pyhän kolminaisuuden huipentuma, mutta Bodomiin en vielä tai varmaan 10 vuoteen pysty pureutumaan, koska asiakirjat ovat salaisempia kuin Tulilahdessa ja Kyllikki Saaressa. Liian paljon ihmisiä on vielä elossa. En ole kysynyt tutkimuslupaa, mutta luulen, että keskusrikospoliisi pitää vielä kiinni tiettyjä kansioita ja mappeja. Ja on tylsää tutkia sellaista aihetta, josta kaikki tieto ei ole käytettävissä. Jää liian paljon kaihertamaan oman takaraivoa, että mitähän tuonkin lukon takana olisi vielä ollut. Kyllä, ymmärrän ihan tasan tarkkaan.
No, sanoit tuossa aikaisemmin, että jotenkin näin, että jos teemukirjat kyllästyttää, niin pitää äänestää niin kuin jaloillaan tai lompakollaan. Niin, ja tämä tarkoitin sitä, että siis ihmiset ovat erittäin hyvin tajunneet tuon. Mä en ole eläissäni saanut yhtään vihapostia koskaan kaupassa tai kylillä. Kukaan ei ole tullut sanomaan mulle, että Teemu, sä oot paskajätkä, voitko lähteä vetämään tästä järjestyneestä yhteiskunnassa. Ihmiset käsittävät oikein sen hyvin sen, että mä en ole töissä julkisella sektorilla, kukaan ei rahoita minua ja Teemun tuotosten kanssa joutuvat tekemisiin vain ne ihmiset, jotka omasta vapaasta tahdostaan ostavat kirjan, lainaavat sen kirjastosta tai tulevat kuuntelemaan yleisöluentoa. Niin todella hyvin toimii. Nimenomaan just tätä olin kysymässä, eli tämä niinku palaute, että on pelkästään positiivista. Niin, varmaan kielteisiä tunteita on paljon, mutta ei heillä ole mitään syytä ottaa mun yhteyttä. Kaikki ovat tyytyväisiä tähän järjestelyyn. Ja ihmettelenkin sitä, että miten jotkut minua ilmeisesti tuntemattomammat tutkijat saavat joka päivä vihapostia ja joutuvat muka pelkäämään turvallisuutensa takia. Viha-elämästä pääsee hyvin eroon, kun laittaa somen kiinni ja menee ulos vaikka lasten ja koiran kanssa reippailemaan. Olisiko maailma parempi paikka ilman internettiä? Ei välttämättä. Tuo on kaksipiippunen asia. Somehan on sirkushuvi. Rooman kansa pysyy tyytyväisenä puoli-ilmaisella viljalla ja huvituksilla gladiaattoritaistelulla. Ja tänä päivänä suomalaisten sapetus, turhautuminen, paha mieli kanavoituu paljolti someen keskustelupalstoihin, mitä niitä onkaan. Ja ilman somea suomalaiset luultavasti riehusivat enemmän kadulla ja karkaisivat toistensa kurkkuun siskot leikot oikealta vasemmalta ääriliikkeestä. Eli en oikeastaan haaveile siitä, että pystyisin napsauttamaan internetin somen pois päältä. No niin, no mutta se on ihan hyvä, koska tuossa aikaisemmin kun tein vähän taustatutkimusta tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa, niin törmäsin myös tällaiseen, että olet aikaisemmin pelannut shakkiin. Ihan SM-tasolla, niin tästä meillä on ihan mielenkiinnosta kysyä sen, että onko tämä harrastus vielä kuinkakin tärkeä osa elämää? 20 vuotta shakki oli mun elämäni tärkein asia ja olisi vieläkin, mutta mä en pärjännyt siinä tarpeeksi hyvin. Panostin kaikkeni, mutta ei kestänyt hermot, ei ole tarpeeksi matemaattista lahjakkuutta, kilpailullisia ominaisuuksia, siksi mä jouduin sen lopettamaan. Ehkä shakki on mulle opettanut jotain loogista ajattelua ja erilaisten henkisten rasitusten sietokykyä. Ei se täysin hukkaa heitettyä aikaa ole ollut historian tutkimuksen kannalta. No historioitsija Teemu Keskisarja, viimeisenä kysynpä tällaista, että onko sulla jotain suosikkia historiallista paikkaa Suomessa? Ja jos niin, mikä ja miksi? Sellaista, jossa olen käynyt vai haluan käydä? No vaikka itse asiassa molempia, että semmoinen, missä olet käynyt ja sellainen taas, minne mieli halajaa, mutta ei ole ainakaan tällä hetkellä ollut mahdollista. No ainakin tuon jälkimmäisen pystyn nimeämään. Mä olen ihaillut henkeen ja vereen Heikki Ylikankaan puukkojunkkarihistorioita, lukenut Härmästä ensimmäisen kerran 1970-luvulla alle 10-vuotiaana, mutta en ole koskaan käynyt Härmässä, vaikka ajan useinkin Etelä-Pohjanmaan poikki. Viime kesänä Härmä jäi jostakin koronasyystä viime hetkellä jokin luento vieressä pitäessä peruutettiin. Toivon vielä näkevän nuo pukkojunkkarien raitit ja hautausmaalla tietyt muistorikkaat kivet. Kyllä. No sitten vielä kysyn tällaisen henkilökohtaisen kysymyksen, että pitäisikö Turusta tehdä taas Suomen pääkaupunki? Turku ei ole koskaan ollutkaan Suomen pääkaupunki, paitsi
vuosina 1809-1812 kolme vuotta. Se Hufvudstad on pelkkä myytti ja turkulaisten paikallispatriottien matkaoppaiden keksintö, ihan hyvä markkinointikikka. Mutta ei Turku ole ollut Suomen hallinnollinen keskus. Siellä oli piispanistuin, hovioikeus, niin kuin oli muutamassa muussakin kaupungissa, Vaasassa ja varsinkin Viipurissa. Turku on Suomen historian yliarvostetuin paikka. Ja Turku pitäisi muistaa pikemminkin häpeällisestä 1960-70-luvusta Turun taurista historiallisten rakennusten repimisestä, jolla Turku viimeistään riisui yltäänsä sen keinotekoisen pääkaupunkiaseman. No huhhuh taas, mitä meininkiä siinä. Kuultiin Teemu Keskisarjan mietteitä tähän päivään. Meilläkin oli aika värikästä kysymyspatteristo ja oli äärimmäisen mielenkiintoisia vastauksia herra Keskisarjalla, vai mitä mieltä on herra Mansiini? Joo, juurikin näin, ja siinä saatiin molemmat, etenkin allekirjoittanut näpille, kun yritti leikkiä vähän fiksumpaa kuin mitä on, kysymällä jotain. Kyllä siinä vuorollaan sai niinku molemmat tutaa, jos valitsi sanansa väärin. Keskisarja ei hirveästi halunnut omaa henkilöhistoriaansa sen enempää ruotia, koska se on ilmeisesti lähinnä vaan vaivannuttavaa ja typerää. Niin. Se on kyllä sääli, jollain tavalla olisi kyllä kiinnostanut enemmänkin kysellä siitä, että millaista oli se 70-80-luvun taitteen Helsinki ja sen elämä siellä, mutta eihän ne kuulemma niistä asioista muistanut sitten mitään. Mutta kovasti on miehellä niin kuin monta rautaa tulessa, mitä hän kertoi, että hänellä on nyt ilmeisesti Ylelle tulossa joku ohjelma, vähän erilainen kuitenkin kuin tämä Pimeä historiasarja, ja että kirjan aiheitakin oli useampia. Josta yhden mainitsin, että tämä Tulilahden kaksoismurha. Jos kysyn herra Mansiinilta, että mikä on mielestäsi Suomen historian suurin tai niin kuin kiinnostavin tällainen mysteeri, niin mikä se olisi? Jollain tavalla ehkä kuitenkin sitten, kun muistan Espoossa lapsuuden viettäneenä ja silloin 2006, kun tuli uudelleen tutkintaan tämä Bodum, että vaikka se ikään kuin on jollain tavalla niin selvää, että se tämä Nils Gustafsson olisi, niin ehkä se Bodum jollain tavalla on itselle semmoinen, mikä on jotenkin saanut sitten sellaisen oman paikan mun sydämessä. Että ehkä mä sitten sanon sen jotenkin tälleen turvallisesti, mutta entäs sulla, onko joku? Periaatteessa on ihan sama kyllä. Bodum kiinnostaa tietysti totta kai, ja varsinkin kun asun niin lähellä sitä, mikä on Murhaniemeksi nimitetty tuolla Oittaalla, tämä tapahtumapaikka, ja siellä monta kertaa käyneenä. Ja kyllä hämärästi muistan tosiaan myöskin sen, kun tätä alettiin uudelleen tutkimaan, Nils Gustafssonia tämän murhateon tekijänä. Mutta pakko kyllä sanoa, että tykkään kyllä Teemu Keskisarjan tuollaista hyvin omintakeista tyylistä, missä ei ikään kuin pyritä niin kuin miellyttämään ketään. Ja niin kuin hän itsekin sanoi, että kyllä niin kuin ne ihmiset, jotka haluaa kuulla häntä, niin löytävät sitten tiensä hänen vaikka tuollaisiin esityksiin. Että jollain tavalla niin kuin tuollaisia tietynlaisia eksentrikkoja on aivan liian vähän, jotka uskaltaa sanoa, mitä ajattelee ja pitää siinä, eikä lähde ikään kuin sitten ehkä mielistelemään. Ja jollain tavalla pakko sanoa vielä tuosta Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan, niin tuossa ehkä vähän tuli pientä poikittaista mailaa ulkopoliittiselle instituutille. Joo, tuli kyllä. Pitäisikö me saada Mika Aaltola tähän joskus sitten? Miksei, joo. Se olisi mielenkiintoista Mika Aaltola vastaamaan näihin syytöksiin. Kyllä. Muistakaa lähettää jatkossakin kaiken näköisiä ehdotuksia, tietysti otetaan vastaan, että ketä haluaisitte kuulla Jean Mansiinin podcastin vieraana. Yritämme sitten parhaamme mukaan niitä saada järjestymään, mutta aina ei tietenkään siinä monestakin syystä onnistuta. Ja jatkakaa toki keskustelua nyt sitten, millä alustalla ikinä haluattekaan, olisi sitten, kuuntelette sitten YouTuben kautta tätä tai sitten käykää sinne someen kommentoimassa ylipäätään näitä tämänkin kerran aiheita.
Niin, katsotaan kuka sitten ensi kerralla on, onko maallisempia asioita vai sitten korkealuontoisempia. Tämä jää nähtäväksi. Kiitos. Kiitos.